Hello. Mulla on takussa tukka, ihan takussa. Mutta joo, ei anneta sen nyt tässä sitten häiritä enempää. Että älkää tuijottako niin paljon sitten mun tukkaa. Mut kattokaa mitä mä Profil proteiinijäätelön sitruunalakritsi. Mä oon syönyt sen suklaa. Onko se suklaa? On se suklaa. Ja se on yksi mun lempparijätskeistä niin kuin oikeesti. Mä rakastan niin kuin lakritsia, salmiakkia. So, mun niin kuin odotus on tästä erittäin vahvat. Mä otan tolleen tosta vähän. Mä en löytänyt yhtään vittu isompaa lusikkaa. Kyllä tää on vitun hyvä. Anteeksi kielen. Tää on muuten tää salmiakki varsinkin. I like this. Kello on tosiaan niinku 10:30 ja mulla on huomenna 8:15 kouluun, niin mä voisin kyllä mennä pesään nyt meikit sit seuraavaksi, mutta tulin tosiaan vasta kotiin, koska mä olin salilla. Niin sen takia mulla on pipokin vielä päässä, koska mulla oli niin kylmä, mutta ihana kun katsoit tän nopean maisteluvideon. Mä annan arvosanaksi 8,5/10 joo. Kiitos kun katsoit. Näkemiin.